Sitten videokommentari. Joo. Sitten mulla on editointiohjelma, mä voin siinä sitten laittaa nää kaikki alkaa samaan aikaan. Nyt lähtee Miro. Pyörii vähän huonolla FPS:llä, mutta tarpeeksi lähellä. Ihan bueno. Mistä lähtee juoksu kova? Onko se shifti? Se voi olla shifti. Joo. Miksi sä oot ottanut vasta autosta tarkistusta? Se ei ole kuin hyvä. Ei ollut tarpeeksi hyvä. Tuo on hieno näköinen. Ai se on päältä. Onko se? Mä pyydän taksia. Täällä pääsee tulla sisään. No et pääse sisään, kun toi yksi on sun eessäsi. Pane enteri. Mene sit sisään. Aha. Manana. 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 Kuisaali. Mitä? Joo. Ja 50. Lentääks toi? Lentävä auto. Tää on merkillistä. Ja sä näette, kuinka se on GTA, kuinka se on GTA India. Auto niin lentää. Siis mitä helvettiä? Tän takia, koska se on mennä puustoon. Puusto ja painovoimalla mä en sen jätä sen. Vasemmalle. Ei sitten. Seuraavasta vasemmalle. Talon läpi. No hirveet riftit. Joo! Siinä oli tommonen Äksit päällä. perus ritarias. Onks tää auto vielä kiinni? Ai siinä näyttää auto joka lentää. Mikä täällä lentää niin? Mitä? Missä? Mitä? Pieni ampsu. Eikö nää Auto. Oli ansa. Älä vastaa sille, se menee keikautumaan. Äkkiä voi auto. Ei. Nico, it's your cousin. You wanna go shoot pool? Häh? Arvostus. Tommoselle vastat. Pitää vaan mikä vittu ton tien kaa on? Ongelmaa! Ei sitä vaan joskus käytetty. Nico, you goddamn clumsy. Älä nyt kun siellä on poliiseja. Police officer. Äkkiä nyt. Jonnekin perseeseen. Suck my dick. Älä nyt ammu sitä, sä kuolet. Minkä kuuluu? Niko! Nico! What the fuck you Niko, doing? Niko koita ees tähän tänne, sä oot sinne autoon elossa. Oota, mä tiedän ton. Enteri. Nyt pakita ihan veton nopea. Nico! Aja päältä. Ei. No, Mun mies ei ole kenenkään päältä. se pasko sun renkaas kiinni. Ei pasko mun ovet. Nyt mä voin äsken. Aha. Ja poliisi on tämmösiä hirveä ohuita. Mitä vittu tiedät? Sumua. Sumo! Perkele. Ei. Mitä tää on vielä meinaa? Mitä nyt toollekin on käynyt? GTA I. Näkymättömiä tolppia. Best game forever. Siinä näyttää taas hienoja taloja. Sumu hyö. Sumua, missä on ovet? Kyytiin, ei ole aikaa selittää. Ei. Pitää hoidella tuon hattupäinen mies. Pitää hoidella tuo hattupäinen mies, tulee poliisit, jotka koittaa manipuloida mun peliä. Mit? Miksi nää poliisit on nää vihaisia? Miksi toi poliisit koittaa manipuloida? Mun ase lähti vaan käsistä. Enkä mä
mä vois selittää. No se lähti käsistä ja niin lähti grafiikat. Mä soitan 1 2. Mä sanoin, että GTA. Ei se toimi. Pitäis ottaa 91 Mitä helvetti? Olettan. Mitä? What are you kidding me? Äkkiä takas sisälle. Armoon! Armoon! Perse! Armoon!